Moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Tiedättekö, nyt on semmonen hetki, kun mä tossa kun ajoin kotia, kävin hakemaan siis Prisma-kauppatilauksen, niin ajattelin, että nyt hengitä syvään ja tee tietoinen päätös, että tästä päivästä tulee hyvä. Jotenkin niinkö, tiedättekö, kun joskus vaan on semmonen olo, että tuntuu, että ei mikään ei lähde, niin mun Prisma-reissu ei yhtään helpottanut tilanne. Sillä välin kun oottelin, että kauppatilaus on valmis noudattavaksi, niin käväsin Prismassa ostaan Rasselle sukkia ja shortsit. Ja sit apteekissa ostin 2 pakettia sukkia Rasmukselle ja toisen niistä kerkesin tiputtaa matkalla kassa apteekkiin. Ja ei mistään. Ei mistään. Sitten kun mä menin hakemaan kauppatilausta, niin yleensähän sit kun saa sen viimeisen ostoksessa sieltä kaapista otat ja pistät ovet kiinni, niin valot sammuu ja tulee niin kuin, että kiitos tilauksesta tai mitä siinä nyt ikinä lukeekaan, niin nyt se pakkasen valo jäi vaan niin kuin vilkkumaan ja mä yritin sitä ovea sammuttaa ja no sittenhän se mun niinku nouto ei ollenkaan niinku loppu. No ihan sama, mutta tästä päivästä tulee hyvä. Mä alan purkaan kauppatilausta, niin voisin näyttää teille heti tähän kärkeen, mitä tehtiin eilen Rassen kanssa. Tästä mennään. Joo, äiti siirtää tuon maalin nyt pois ja... Oho. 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 Täällähän on. Oho. Sivupäätä. Joo. Tässä häkee. Mä menen hakemaan rikkalapia. Lisää ja harjat tuo hiekat. Nosta kaikki pois sieltä. Tehtiin tommonen verstas Rasselle. Siis hän oli aivan innoissa ja mä ajattelin, että mä vien Rasmuksen huoneesta. Sillä on semmonen työkalupenkki, minkä sai ukilta joululahjaksi. Niin vien se kans tonne verstaalle. Ja ajattelin tänään raivosiivota. Siis oikeesti niinkö, jotenkin musta tuntuu, että silloin kun mulla on niinku tämmönen olo, niin jos ympärillä on sekasotkua, niin se ei niinku yhtään helpota mulla. Mulla tulee entistä enemmän vaan semmonen niin tänään on sadepäivä, niin käytän sen siivoamiseen. Mutta näytän meidän viikon ruokalistan. Tän eilen illalla pikaseen kirjoittelin. Tänään hernekeittoa, johon jauhelihaa sekaan ja sitten sipulia, pakastesipulia. Tää oli Nellan toive. Sitten kanakastike ja riisi, lohikeitto ja nämä lohet on siihen. Mutta nyt tajusin, että no eihän tää 300 grammaa. No, tulee vähän laiha lohikeitto. Kesäkurpitsa, lasagne, tortillat, kinkkukiusaus, makkarakeitto ja makaronisalaatti. Sitten viikonloppuherkkuksi salmiakki, lakritsi, jätskiä ja suolainen kinuski. Ja nyt tilasin ensimmäistä kertaa ikinä niin punasipulikuutioita. Tilasin kyllä myös tavallisia sipulikuutioita, mutta onkohan ne ollut loppu? Tää oli ihanan tuoksusta Strawberry Lily huuhteluaine. Mä oon ollut vähän laiska viime aikoina pilkkomaan kasviksia, vihanneksia näihin rasioihin ja sen kyllä huomaa, nimittäin nytkin jouduin nakkaamaan 2 vai peräti 3 paprikaa roskiin, kun oli homehtunut tonne ja sitten meni porkkanaa ja ei niinku auta. Siis ainut millä tavalla meillä tulee oikeasti kaikki syötyä on se, että ne pilkkoa valmiiksi. Mut sitä ennen niin mä ostin Cepamedin apteekista, niin Cepamedin tämmöstä Face and Body Washia. Mä ajattelin viettää suihkuun, niin sitten tätä voi kaikki käyttää. Siellä voi pestä kasvoja ja vartaloa. Ja sitten ostin itselleni tämmöstä pehmentävää kosteusvoide vartalolle. Mä ajattelin tätä erityisesti käyttää, kun shave, tai nyt siis mä en shavea, vaan epiloi ja sitten kun sokeroi ihoa, niin mulla meinaa herkästi tulla sisäänpäin kasvaneita karvoja, vaikka mä yritän kuoria ihoa. Niin silti niitä meinaa tulla, niin mä ajattelin kokeilla tätä sitten. Tässä oli, että pehmentävä kosteusvoide vartalolle, joka sisältää 3 tärkeää keramidia,
Karbamidia, lipohydroksihappoa, LHAta ja salisyylihappoa. Kosteuttaa ja kuorii kuivaa ja karheaa ihoa ja auttaa vahvistamaan ihon omaa suojamuuria. Niin testataan, jos tämä auttaisi. Nella auttoi mua kantamaan tuo työkalu. Mäpäs tuun tänne sisälle, niin tämähän on just hyvä tähän näin. Tässä on ja sitten tuolla on työkaluja tuolla seinässä ja työhanskat ja no, Nellan tötsät ja sitten työkaluja täällä ja autot ja nyt sitten järjesteletkö sä nuo? Joo, mutta mihin tää? No se voi olla siinä pöydällä. Mä oikeasti tykkään tämmöisestä, että on kaos ja sitten se lopputulos palkitsee aina. Mutta nyt on vähän niinku semmonen, että mä en oikeasti niinku tiedä, että mitä mä niinku teen tämän huoneenkaan. Ja mä vähän mietin, että pitäisikö vaihtaa järjestystä. Alma kävi biojäteastiasta syömässä vanhan nakin. Kävikö Varkaissa? Vanhan nakin kävit syömässä. Musta tuli rikassoitu. No niin, 5 senttiä. Okei, katsotaan. Tältä näyttää nyt. Katsotaanpa hetken päästä, miltä näyttää sitten. Ei ole tämmöistä järjestystä tässä huoneessa ennen ollutkaan. Ihan kiva. Tää on valmista nyt. Vitsi, tänään on ollut kyllä semmoinen päivä, että oikein niin tuntee, että on saanut paljon aikaiseksi just semmoista. On saanut tehtyä niitä asioita, mitkä on niin koko ajan ollut tuolla takaraivossa, että pitäisi tehdä. Ja Rasse oli ihana, kun se tuli tarhasta ja se meni tuonne huoneeseen. Pää kääntyi näin, kun se katteli joka puolelle. Mä luulen, että se Suomen peli tulee nyt päivällä Tanskaa vastaan, mutta se tuleekin vasta illalla. Niin me lähdetään, tai siis Rasmus on jo pihalla, se meni tonne verstaalle. Ja nyt näkyy, että laittaa pyöräilykypärää päähän, niin mä vaihan vähän vaatetta ja kysyn, että haluaako lähteä pyöräilemään. Potkulauta vaihtui pyörään ja siis tässähän käy kohta niin, että Rassasta saa aivan loistavan lenkkikaveri. Äiti saa välillä jopa juosta täällä perässä, kun Rasmus menee niin lujaa. Sä voit tulla lenkkiin. No kyllä. Ankaraa vauhtia. Auto tulee. Onko joku lepysi näitä? Olisiko ne vähän kulunut siitä? Meidän pikkupyöräilyt muuttukin melkein 1,5 tunnin pyöräily- ja puistoilureissuksi, mutta oli kiva. Siellä oli aika kiva, vähän tuuli, mutta nyt pikku mehut ja pikkukakkoset. Äiti nostaa jalat ylös. Ai että, tätä mä oon myös oottanut. Kesäkukkien nyppimistä. Siis tää on jotenkin niin rentouttavaa hommaa, kun illan päätteeksi piha hiljentynyt, meet tonne kesäillan lämpöön. No nyt ei ollut ihan niin lämmin, mutta nyppimään kesäkukkia. Rasmus halusi mennä aikaisin nukkumaan, kun vaihdettiin järjestys ja huoneessa kuulostaa olevan menot päällä. Kello on siis 7:50. Ei tosiaankaan kyllä nukahan vielä.
Sitten ollaan seuraavassa päivässä, kello on jotain 12. Tuossa olin aamulla editoimassa tätä vlogia ja sitten ystävä tuosta naapurista laittoi viestiä, että tuukko käymään pikakahvilla. Niin siis ei pikakahvilla, vaan pikaseen kahvilla. Niin, vastasin hänelle, että no tässä on vlogia editoimassa, mutta kyllä nyt aina kahvi maistuu. Tuossa kun tulin, niin söin ja samalla selasin Facebookia ja Kokkolassa nyt keskustelupalstojen perusteella on puhuttanut paljon biojätteen muuttuva lajittelutapa. Tähän asti biojätteen on saanut laittaa muovipussiin ja sitten se muovipussin nakata tonne biojäteastiaan. Biohajoavaa muovipussia ei ole saanut käyttää, mutta olisiko ollut heinäkuun alusta lähtien ei saa käyttää enää minkäänlaista muovipussia, vaan biojäte pitää kerätä niin kuin paperiseen pussiin. Sanomalehistä tehdä pussi. Ja sitten mä aloin miettiä, että saisiko sen sitten vaan niinku laittaa ihan suoraan sinne sankoon ja sitten kipata sen sangon sisältö sinne niinku biojäteastiaan. Mutta sitten toisaalta taas niin sekin on kyllä tosi sotkusta hommaa ja sitten talvella nehän jäätyisi sitten sinne. Mutta joo, on ihan sitä mieltä, että tämä muutos on niinku hyväksi. Onhan se vähän jännä, että sä niinku keräät biojätteet muovipussiin ja sitten nakkaat sen muovipussin sinne roskikseen. No mut kuitenkin niin mua jotenkin rupesi naurattaa tuossa kun mä söin, että siis miksi ihmisten pitää olla niin vastarannan kiiskeä. Toki ei kaikki, mutta sielläkin oli sitten näitä, jotka oli kommentoinut, että minä en ainakaan ala biojätettä lajittelee yhtään erillä lailla ennen kuin Ekoras toimittaa mulle paperipusseja, että minä käytän muovipusseja ja minä en kyllä tee tätä ja minä en kyllä tee tuota. Joo, muutos on toki aina vaatii totuttelua, mutta miksi lähtökohtaisesti pitää lähteä tolle linjalle, että minä en ainakaan kyllä sitten. Jonkun pitää kyllä maksaa mulle, että mä teen. No joo, mutta tuli vaan mieleen, kun justi tuossa söin, niin olivat, että pakko jakaa. Miten sä lajittelet biojätteet? Tai siis mihin sä keräät ne? Jos kaikista helpoin olisi se, että jos siellä isossa biojäteastiassa, mikä on tuolla pihalla, niin siellä olisi semmoinen joku iso säkki, joku, ei tietenkään muovisäkki, mutta joku. Ja sit sä voisit aina sinne vaan käydä kippaamassa ne sun biojätteet. Ja sit kun sä oot kipannut ne sinne, niin sit vaan sisällä huuhtelisit sen astian ja laittaisit. No joo, mutta tämmöisiin mietteisiin nyt lopetellaan tänään. Petri tekee edelleen pitkää päivää töissä. Joo, onneksi kohta loppuu toi pitkien päivien teko. Alkaa itse olla jo no joo, nyt Rasmus on kyllä eilen ja tänään hoidossa, että ei se sen puoleen, mutta on se silti. Oi että tää ajankohta tekee mut kyllä niin iloiseksi. Vitsikö tästä kahtoo tonne metsäänkin, niin siis tää näkyy saa vaan niin. Tää on vihreys ja vehreys ja nää koivuun tulleet lehet ja voi että, ihanaa. Mäpä laitan tähän loppuun, kun mä aamulla näpsein pihalta kuvia. Mä pistin ne Instagramiin, mutta jos joku teistä ei seuraa mua Instagramissa tai oo Instassa, niin mä laitan ne tähän loppuun. Nyt mä lopetan lätinät ja mä lähden jatkaan töitä hetkeksi aikaa Tietsikalle. Kiitos todella paljon kun katsoit tämän vlogin. Oikein mukavaa viikon jatkoa ja nähdään taas. Moikka!